vittu sä kuulostat ihan lampaa, tässä osaa puhua suomea. Sä kuulet hevosen keltamista. Niin kun mä oon vanhempi. Mikäs sä oot? Mitäs sinä vittu paska? Vittu paska. Kapte, onks tää Miska? Onks toi Miska? Oo. Vähän povis. Sano se nimeä äitinsä persettä, kun ei muuta se. Se ei saas kivestä. Ei mulla tarvetta sanoa sille silleen. Sano nyt. Alo nyt. Tiedätkö mitä sun pitäis oikeesti saada vittu? Sun pitäis saada vittu semmonen niin iso mulkku perseeseen, että sä et istu viiteen. Sit pitäis saada Kova päätös. Tässä selä, älä vittu selitä, kun nyt jokainen tietää, tommonen hintti mikä siellä huutelee, niin vittu joo vittu. Vittu sä oot sankari jätkä. Sulla sanavarasto hukas, kun sä kiroilet koko ajan. No, niin onkin. Mitä mä jään sanattomaksi kun mä kuulen kun sä puhut. Sä Sulla niin on köyhä sanavarasto. Köyhä sanavarasta. Vittu sun mutsissa sä oot köyhä. Haluatko vittu päähäs, saatana? Joo, anna tulla vaan. Ai niin, mut et vittu kun te tamperelaiset ette osaa ajaa vittu. Lyödäänkö vetoa, saatana? Lyökö vetoa saatana, sinä ja sun KTM vittu. Sit kun mä tuun kattoon, niin se on semmonen pieni vittu, oi vittu 46 on semmonen tiets 3 veittä minikrossi. Sit sä et ympyrää siellä vittu, asutkaa kerrostalo vittu olohuoneessa. Rätsi, äiti, kato vittu, kato. Hyvä poika vittu. Nyt se lukee netistä sanoa. Miten kiroillaan.com. Miten haukutaan.fi. Se pystyy edes sanoa mitään. Voi vittu, sä oot lapsellinen kusiaivo. Kusiaivo. Vittu, sä oot oikeesti vitun sukurunkari paska-aivo. Vittu isäs persestä inualia mulkku. Vittu ime isäs. Vittu pissahuus. Vittu kusiaus. Hei. Nyt tää viiltelijä puhuu, vittu. Hei, kuuntele. Minkä ikäinen sä oot? Vittu. Minkä ikäinen sä oot? 14 kuin. Oikeesti? Ei se oo. Jaa, en vai. No et oo vittu. Vai mitä Jukka mölsää, et mä oon 14? Älä sä nyt vittu. En mä tiedä, mut sä sanoit ainakin mulle. Vittu, anna mä puhun. No niin. Kuuntele Pelle. Haista vittu, saatana isäs paskaa. Nonni turpakii. Haista isäs persettä, vitun mulkku. Se Vedä itses narun jatkoks, vitun mulkku. Vitun mulkku, vedä itses narun jatkoks. Ei mun sun tarvis, kun sä puhut vittu huutelit jostain Skypestä jollekin jätkille, ketä oot ikin nähnyt. Ja luultavasti siellä ruudun takana on semmonen 10 vitun pieni jätkä. Ketä luulee olevansa kovaksi on siellä tietokoneen takana, mut sit kun oikeesti. Jos mä voin vannoa, että jos sä olisit täällä, että pitää sitten turpasta. Ja sanoiks sä mulle jotain, hä? Ja sanoiks sä mulle jotain, häh? Mennyt vitun miska soukka piiloon, vittu. Saatana vino, vitun vino silmä ADHD lapsi, saatana paska. Saatana paska, ei vittu. Hei Vesa, onks sulla sitä frapsia? Mitä? Onks sulla frapsia? Rekordaat tää puhelu. Koko ajan. Päästä YouTubeen, pojat. Ei vittu, lähti, ei vittu. Onks se vielä Ei, Regerekka, voi vittu. Moi, mä oon Regerekka. Mä asun Tampereella. Mä oon vittu. Mä luulen, että mä oon 14, mutta mä oon 11 V. Mitä sä henkytät? No niin, lopeta. Lähtikö se äijä täältä? Ei, se vaan pitää sen turpan sekin pysty sanomaan mitään. Kokeile, pystytkö saamaan? Ei, pystytkö? Eikö nyt mä tiedän, se ei vittu, se pelaa Runescapea. Sen takia se ei pysty vastaan. Haista sinä vittu, Haista saatana sinä vittu. paska-aivo, vittu pääskiin, vittu.
Vittu sä ite Sä et edes asu Tampereella, sä asut jossain vitun kauempana kuin Tampere. Sä asut jossain Landella, sit siellä on semmonen vittu sisäsiitosta lapsien koulu, silleen vammaiset. Haista sinä vittu, mä asun Tampereella Hervannassa.